Hyvää iltaa kaikille. Very good evening to everybody, whoever sees this, whoever hears this. Thank you for watching. Thank you for supporting. It's very nice to be a part of this kind of a town action. Thanks for the bands. Thanks for everything. Tomorrow we'll do this again. And now we're going to do a few more songs. Start
Yeah, I gotta warn my brother. I gotta take a sip of that bottle. Täytyy ottaa huikkaa putelista. Täällä on ihan hiton kuuma täällä salissa. Niin varoitus tuli siitä, että sä aloittaa sen riffin. Eiköhän tässä olla paljon. We'll be right back.
Ja meillä on vielä yksi. We still have one more to go. Jottei unohtuisi, minkälaisessa maailmassa elämme ja minkälaisia tyyppejä tuolla johtaa tätä maailmaa. Siellä on oranssia jäbää, kaljua jäbää, jäbää, jolla on pyyhe päässä ja muuta. Tuo murhan nettis, kuinka paljon väkeä. Seuraavaksi vedämme biisin nimeltä War Pigs. Gathered in their masses, just like witches at black masses. Evil minds that plot destruction, sorcerer of death construction. And the fears the body's burning as the war machine keeps turning. Nothing to mankind, poison in their brainwashed minds. Warlord, yeah. We'll be right back.
darkness will stop turning. But she's where the body's burning. No more war pigs have the power. Hand of God has struck the hour. Day of judgment, God is calling. On the knees, the war pigs crawling. Begging mercy for their sins. Satan laughing, spreads his wings. Warlord, yeah. Brothers. Tässä kai tämä oli tältä erää tältä illalta. Toivottavasti olette viihtyneet ja viihtykää lisää jatkossakin elämässänne ja kaikkialla muulla. Kiitos.